Nyt mä hyväksyin sen, nyt pitäisi tulla. Jes, nyt tapahtuu No jotain. nyt näkyy. Jee! Oliko taas kuule sekin puhelimelle siirtyä, niin nyt näkyy. Ei saanut tuolta tietokoneen kautta Okei. No mutta niin mä ollenkaan. kerroinkin täällä, että me tehdään tätä ekaa kertaa, että me ei välttämättä kaikkea pitää olla kärsivällinen meidän kanssa. Nimenomaan. Nimenomaan. Hyvä Joo, tästä tulee. hyvä Tätä tästä alkuun tulee. vaan. Joo, lähtääkö hei saman tien Lähetään. asiaan? Joo. Siis Kyllä, hei, lähetään. tervetuloa kaikki, jotka nyt on linjoilla. Ja me just saatiin ihana idea näille Helikassa idea, että kun me ollaan molemmat ME-CFS-sairaita ja molemmat noudattaa medical mediumia ja on saanut siitä apua, niin siitä voisi pitää liven. Ja ajateltiin, että jos vähän kerrotaan aluksi esitellään itsemme, että mikä meidän niin kuin, tausta on. Jos mä kerron eka vai... Joo, eli mä oon Kerro vaan, aloita sä. joo, um, CFstä sen verran, että mä oon sairastanut sitä 10 vuotta. 2015 mä sairastuin, mulla oli kuumeeton keuhkokuume ja sitten mä en ikinä toipunut siitä, että urheilut jäi siihen. Mutta sitä ennen jo mulla oli hyvin rankka sairasjakso. 2008-2012 mä olin sairaalassa joku 15 kertaa, oli isompaa ja pienempää leikkausta. Mulla oli vatsan alueen, se oli niin kuin kolitis kautta Crohn, diagnoosi vähän vaihteli. Ja se oli kuluttavaa ja rankkaa aikaa, mutta sitten mulla oli iso leikkaus ja tavallaan sitten se sairaus 2012 se iso leikkauksen jälkeen, niin se sitä sairautta, niin mä en ole enää varsinaisesti suoraan siitä kärsinyt. Eli mulla oli siinä pari-kolme ihan suht hyvää vuotta ja sitten oli tämä ME. Ja MEn kanssa mulla on ollut niin, että se lähti lievänä, suhteellisen lievänä ainakin, ja se oli sitä semmoiset varmaan ensimmäiset vuodet. Tai sanotaan, että se pari ekaa vuotta jo silleen suht lievä, että mä en voinut urheilla, mutta mä pystyin vielä tekemään suht hyvin töitä ja käydä niin kuin tapahtumissa ja muuta. Sitten 2017 niin mä joudun homekierteeseen. Mä muutin 3 kertaa puolen vuoden aikana ja sitten tuli romahdus. Ja olin aika huonossa kunnossa. Ja sitten mä sain sitä funkkarin lääkärin ja mä aloitin niin kuin kaiken maailman itsehoidon, mitä mä keksin silloin. Niin mä pääsin vähän niin kuin parempaan kuntoon ja tietenkin leposit, kun mä todellakin pysähdyin ekaa kertaa tai oli pakko. Ja sitten 2019 mä olin jo silleen vähän vahvemmassa kunnossa. Mutta 2020 kesällä mua puri punkki. Mä sain borrelioosin. Ja sitten romahti kunto ihan täysin. Eli mulla oli siis ihan borrelioosi rinkulla kädessä ja todettiin verikokeesta. Ja söin antibioottikuuri, mistä ei kyllä sillä ollut mitään hyötyä. Musta tuntuu, että se mua haittaisi vaan enemmän. En sano, että ei pitäisi syödä, mutta mulla oli näin. Ja siinä kohtaa silloin 2020 mä olin niin kuin, miten se nyt sanoisi, mä olin aika maanimyyni ihan sen takia, että musta tuntui, että mä olin taistellut mun terveyden puolesta niin hiton kauan. Mä olin tehnyt kaikkea, mitä mä olin ikinä keksinyt. Mä olin kokeillut ruokavalioitakin. Mulla ei ole ollut niin ongelmia aloittaa ja kokeilla ruokavalioita. Mulla on ollut se silleen suht. Kunhan vaan joku sanoi, että tämä auttaa, niin mä testasin. Että mulla ei niin kuin, mulla se sujuu. Mä tiedän, että se ei ole kaikille sama ja se on ihan ymmärrettävää. Mutta mulla se sattuu onneksi olemaan niin, että tai sitten mä olin jo sairastanut niin vakavasti, että mä oon silleen, että sanokaa vaan mitä mä syön, niin mä syön, että mulla tulee parempi olo. Näin mä sanon mun funkkarillekin silloin, mutta mä en kyllä saanut ruoka-aiheita. Mutta joo, eli 2020 mä olin tosi huonossa kunnossa ja mä olin niin kuin, että mä en enää tiedä mitä tehdä. Että mä en voi enää tehdä mitään, mä makaan sohvalla, mä pystyn katsomaan Netflixiä, mulla oli hirveitä oireita siis. Tietenkin pemmit sun muut tuli heti, mutta mulla oli myös mun pää, mulla on niin vaikeita pääoireita ollut, että sitä on vaikea selittää. Eli mun kasvot turpoilu, tuntui, että aivot turbos. Mä en pystynyt keskittyä mihinkään. Mulla oli tosi pahoja sykejuttuja. Olo oli vaan hirveä. Mä nukuin semmoisissa tunnin pätkissä. Mä vaan koko ajan mietin, että miten mä saisin tämän tuskaisen olla hetkeksi pois, kun mä en tosiaan pystynyt niinku oikeastaan tehdä mitään. Koiran pystyin just käyttämään. Välillä ihan pienillä lenkeillä, välillä ehkä kävelin puolet kilsaa. Mulla on pieni koira. Ja sitten miesystäväkin auttoi. Mutta silloin niin mä juttelin yhden
kerroks mä jo muuten, miten, mä kerron nyt sujuvasti tämänkin, niin silloin mä niin juttelin yhden newyorkilaisen naisen kanssa ja hän kertoi mulle medical mediumista ja sanoi, että joku oli saanut apua just niin kuin lymentautiin ja ton tyyppisiä oireisia kuin mulla. Joku hänen kaveri ja sitten senkin kaverit kuulemma. Ja sitten mä olin vähän silleen, että on hänet juttuja, mutta koska mulla ei ollut enää mitään uusia ideoita itselläni, mä olin niin kauan jo sairastanut kaikkea, niin mä tilasin sen Medical Mediumin kirjan ja sitten se vaan resonoi. Kaikki se, mitä se selitti mun tilaista ja oireista ja muuta, niin se kuulosti vaan jotenkin, että kerrankin joku niin kun selittää tätä niin, miten mä ymmärrän, tai miten mä sen koen, että miten se voi tietää. Ja sen takia me päätin sitten pikkuhiljaa lähteä kokeilemaan sitä ruokavalioakin, koska ei mulla ollut mitään menetettävää. Ei mulla ollut vaihtoehtoja, totta puhutaan. Siltä musta tuntui silloin. Ja niin, ja se monesti varmasti menee. Niin. Meneekin just sillä tavalla, että sitten kun ne vaihtoehdot loppuu, niin on valmis mihin vaan. Just näin. Ja kun olo on niin hirveä, että sä tekisit mitä vaan, että sulla olisi yhtään parempi olo. Että se on se, mulla oli ainakin niin, että mä voin luopua ihan mistä vaan, kunhan mulla on parempi olo, koska nyt mulla ei ole mitään. Tai näin mä sen koen. Ja sitten myös ehkä medical medium semmoinen, että sitä ei aloiteta ensimmäisenä, koska se on aika vaativa. Se vaatii opiskelua ja paljon tapojen muutoksia ja muuta pikkuhiljaa, niin se on aika rankka kokonaisuus. Joo, etenkin kun on vaikeammin sairas. Niin, kyllä. Ja se on ihan ymmärrettävää, että se ei vaan onnistu. Joo. Haluatko sä Heli kertoa sun matkas MV:stä medical mediumiin? Onhan on sitä väsymystä ollut jo. Niin, on ollut väsymystä jo siis sieltä 2001 rakentaja sai ensimmäisen lapsen silloin 2010, niin siitä on ollut jonkun verran jo sitä väsymystä, mutta kyllä se paheni sitten 3. lapsen jälkeen ihan selkeästi, että sitten ajattelin, että miksi mä en pysty reenaamaan enää samalla lailla ja ei ole voimavaroja, että rupeaa hiipumaan ne voimavarat. Ja kun palasin töihin homesairaalaan, missä oli ollut ja siellä sitten vähän semmoisena pienellä painostuksella otin tuon influenssarokotteen, niin siitä meni se 2 viikkoa, kun mulla tuli ihan totaali romahdus. Okay. Ja sitä uupumuksena hoidettiin alkuunsa jonkun aikaa, ehkä vuosi meni, että se oli varmaan 2020, kun mä sain sitten sen CFS-diagnoosin. Että siitä sitten niin tavallaan uusi, kun sai sen tiedon, että mikä se on, niin siitä lähti niin kuin uusi sellainen, se, että taas sen, kun mäkin olen semmoinen tiedonhakija-ihminen ja semmoinen, että aha, mulla on tämmöinen, nyt mä rupean niin kuin etsimään sitä tietoa ja parantamaan. Aivan. Siis kohdistamaan siihen, että aha, se on tämä. Ja mulla kävi siis semmoinen, sattuma, että tuli asiakkaaksi ihminen, jolla oli hyvin samanlaisia oireita, niin kuin esimerkiksi haiman kanssa, mulla on haiman vajaatoiminta ja muita oireita ja näin, niin hän sitten sanoi mulle, että ootko kuullut tämmöisestä kuin medical medium. Ja se oli semmoinen hetki, kun mulla niin kuin kolahti joku vasaralla lyönyt päähän, että tämä on se, millä mä tuun parantumaan. Okay. Että niin paljon oli sitä tietoa. Mulla oli tullut se. Ja oli tietenkin sitä ennen niin kuin etsinyt sitä tietoa ja miettinyt ja kuunnellut niin keskusteluita ja muuta, niin se lohdutonta loppupeleissä se tässä parantuminen. Niin se tuli niin kuin tosi vahvasti. Ja mä rupesin sitten niin kuin väsymyksessä, mulla ei niin paha ollut oireilu kuin sulla, että mä sen alkuunsa menin ihan petipotilaksi. Mä olin ihan, että mä en niin kuin jaksanut osia, että ne oli niin kuin paino 1000 kiloa ja oli semmoista aivosumua ja muistinkaan mulla on aina ollut nyt tämän sairauden kanssa haasteita, kun on semmoinen, mikä on vähän ahistavakin asia ollut, että mulla katoaa hirveän herkästi nimet päästä ja vaikea palauttaa asioita mieleen ja muuta, että se on niin kuin ollut se semmoinen, mutta ja toi, että ei ole jaksanut kävellä ja postilaatikollakin on ollut välillä tosi raskasta käyvä. Mutta joo, että ne oli ehkä ne sellaiset haastavimmat oireet siinä. Mutta sitten kun mä sitä tietoa, mä rupesin sitä opiskelemaan ja lukemaan ja välillä Google-kääntäjän kanssa lukemaan kirjoja, että kun en ihan omia
silleen, että hallitsisi sen niin hyvin, mutta pikkuhiljaa sieltä niin kuin sai niitä palasia, että mistä se lähtee, mistä on hyvä aloittaa se paraneminen. Ne ensimmäiset jutut, mitä jättää pois, niin sieltä sitten lähti oma paranemispolku. Tuosta oliko sullakin sama se, että sä koitit, mitä se tavallaan puhu, miten nuo virukset etenee tai mitä ne tekee, niin oliko sulla kanssa, että sun resonoi ne tavallaan teorina? Tuli olo, että se, mitä kropassa tapahtuu vähän niin kuin medical medium selityksen mukaan, niin tuntuu niin kuin järkeenkäyvältä. Joo, siis sehän oli niin kuin saman tien semmoinen, kun mä luin, että hei, että tämä on nyt niin kuin se tuntui niin hyvältä, se, että joku selittää sen asian niin järkevästi, että se niin kuin tuntuu, vaikka itselläkin on niin kuin, on niin kuin kätilö ja sairaanhoitaja, niin siellä on sitä perusterveydenhuollon tieto siellä taustalla. Ja muutamat ekat, kun mä kuuntelin ja luin niitä kirjoja, niin muutama eka oli semmoinen, että mitä hän puhuu. Mutta sitten, sitten kun sitä lähti niin kuin syvemmälle menee, että, niin kuin, että no niin, näin sen täytyy olla ja näinhän se on justiinsa ja näin se on mun. Niin se tuli pikkuhiljaa se varmuus sieltä, että tämä on ihan oikeasti sitä tietoa, mikä parantaa. Ja niin se on vienyt eteenpäin. Ja se mikä oli mulla ja mikä on varmasti monilla, että mihin se tieto perustuu, että kun sehän saa sen hengeltä, niin jos ei tavallaan yhtään spirituaalinen ihminen tai kokenut ikinä mitään muita, niin se voi olla aika isokin. Mutta mä tiedän kyllä, että on sellaisiakin ihmisiä, jotka sanoo, että se on ihan sama, mistä se saa. Tämä on muuten järkevää, niin mä teen tätä. Ihan sama, mistä ne sanoo, että se tieto tulee. Ja onhan tuolla paljon lääkäreitä ja kaikkea muitakin tuolla yhteisöissä. Mutta mulle se aluksi vähän niin kuin silleen, että ai tämmöinen. Sitten mä vaan mietin, että okei, mä juttelin jotenkin ihmisten kanssa, ketkä oli niin aika vaikeasti sairaita ollut ja saanut apua. Ja ne ihmiset oli tosi fiksuja. Ja sitten mä ajattelin, että mä unohdan nyt koko ton niin kuin skeptisyyden tuosta taustalta, että mä en ole tätä kokeilua, jota on kuitenkin ihan terveellistä ja tässä on saatu apua. Niin ja mä oon silleen, että mulla niin kuin perhe ja lähipiirini koko ajan ei ole ikinä niin kuin dissailu mitenkään, vaan ne on vaan silleen, kun ne tietää mun tosi rankat matkat, niin ne oli ihan mun selkäleikkauskin muuten 2016, mutta kuitenkin, niin ne on vaan sitä mieltä, että jos se on terveellistä, jos sulla on sit apua, niin koko ajan mun ei tarvitse selitellä silleen mitenkään kellekään mitään, että mä voin tehdä rauhassa. Kun mä tiedän, että yölläkin voi olla perheessä tai lähipiirissä vähän niin kuin kyseenalaistetaan sitä asiaa joko sen lähteen takia tai sitten sen takia just, että ne on vähän erilaisimpia, painotetaan eri asioita tässä ruokailussa, mitä monissa muissa. Mutta sitten kun ne näkee, että se auttaa, niin ei sitä kukaan voi enää sanoa. Niin. Niinpä. Ei ollut, että lähipiiri on hyväksynyt tosi hyvin sen, mitä mä syön. Että kyllähän ne välillä on niin kuin alkuunsa varsinkin oma äiti oli, että nyt saat kaikki, kun sä et syö vaikka lihaa tai on jättänyt kananmunat pois, että miten sä nyt saat kaiken sen tarpeellisen ja ootko sä nyt varma, että välillä huononi se olotila, että kun se oli sellaista aaltoilevaa, niin sitten ruvettiin niin kuin miettimään, että hei, toi sellerimehu, mikä sulle tekee se huono olo. Ja totta kai sitä kyseenalaistaa varmasti itsekin monesti alussa, että mitä jos tämä on sitten, mikä heikentää. Ja siis eihän se puhdistumisprosessi aina ole helppo. Siellä voi tulla, kylläkin voi oikeasti pahentuakin oireita ensin. Eli se on se, mistä niin kuin ja itsellä ainakin puhuu. Niin, mutta kyllä se on ihan fakta, että kyllä voi tulla pahoja detox-oireita. Mä oon tosi herkkä ja sitten kuulitte vähän mun taustaa, niin mä oon todella toksinen niin sanotusti. En henkisesti, mutta niin kuin, että miten paljon lääkeaineita kaikkeen leikkausten aikana ja kaikkeen muuhunkin pumpattu. Mä oon ollut niin monessa leikkauksessakin. Niin se on ihan selvää, että mun maksaa ja kaikki on tosi toksinen. Sitten kun me ollaan puhdistua, että mä oon tosi virallikin, niin sitten kun me ollaan puhdistua, niin se on ihan selvää, että kroppa voi oireilla eri tavalla. Ja mulla on ollut rankkoja hetkiä sen kanssa, mutta nyt sanon tähänkin, että mulla ne on ehkä niin kuin harvinaisen rankkoja, että harvalla niin mä oon vähän tämmöinen, että mulla ei sovi lääkkeet ja kaikki mitä tapahtuu aika kovaa. Ja sama siinä detox-oireilla. Mä en ole mikään niin kuin tyypillinen esimerkki siinä, mutta mä en halua niin kuin, mä haluan myöskin kertoa rehellisesti, että mulla se on ollut vaikeaa välillä. Ja meidän säätöjä syömisiä niin kuin hidastaa
hidastaa puhdistusta ja kaikkea. Että mulla on ollut kausi, että mä syön tosi paljon perunaa ja patoittia ja vähennän tuoretta ja tämmöisiä. Ihan sen takia, että mä puhdistan liian nopea. Mutta kun samaan aikaan mä koko ajan huomaan, että mun kokonaisvoimavara ja vointi ja elinvoima kasvaa, niin sitten mä tiedän, että isossa kuvassa mä menen parempaan. Kyllä, pystyy sietää. Niin, että vaikka tulee jotain, mullahan nämä on kiusallista, kun mulla tulee just jotain kasvoihoittumaa kasvoireita ja päähän ja niin kaikkea sellaista, mutta ei voi mitään. Ei voi mitään. Että vaan hidastan tahtiin ja verran alas eteenpäin, koska mä en tiedä, missä mä oikeasti olisin, jos mä en olisi. Mä olin menossa koko ajan kuitenkin niin paljon huonompaa suuntaan. Ja tätä ikääkin, jos mä oon 20-30 vuotta sairastellut eri asteisesti, niin se on pitkä matka ja pitää hyväksyä, että siinä on puhdistuminen on välillä niin haasteellista. Joo, eikä ole semmoinen, niin kuin monet ajattelee, että haluaisi sen niin kuin lääkkeen ottaa, että se on nämä muutama päivä täteen ja sitten mä alan parantumaan ja mä voin hyvin. Että kyllä tämä vaatii sitä sinnikkyyttä. Ja mitä pitempään on oireiluja sairastanut, niin sen pitempään vaatii sitä puhdistumista yleensä ottaen. Mutta itsellä on ihan sama, että kyllä mulla vieläkin tulee, vaikka mä oon nyt 4 vuotta kohta ollut täällä, edelleenkin tulee välillä aamulla, on semmoisia puhdistusnäppylöitä, mitkä häviää sitten päivän mittaan. Niitä tuli aikaisemmin semmoisena oikein rykelminä tänne niitä tulee aina silloin tällöin. Ja sitten esimerkiksi huomaa, että suoliston kautta puhdistuu kyllä niin kuin aamupuhdistuksen, kun tekee noilla sellerimehulla ja sitruunavedellä ja muuta, niin huomaa, että on sitä itsekin toksinen. Että olen esimerkiksi silloin nuoruudessa 2 roakuuria syönyt akneen, niin sehän on ihan valtava iso rasite maksalle, että sehän on ihan hurja kuuri, plus että mä oon lääkinyt itseäni, kun mulla on virtsarakon kipeä, niin se on jo oireillut siellä nuorena, niin mä oon sitä lääkinyt niin kuin omatoimisesti ilman, että on näytteitä vienyt, niin siis kymmeniä ja kymmeniä kertoja. Joo. Mulla on muuten kanssa... Kyllä siellä on itsellä. Mitä? Niin, mulla on kanssa tosi paljon antibioottikuormitusta. Joo. Mulla pikkasen pätkii tää yhteys. Joo, niin vähän. Joo. Pätkii. Joo, eli tavallaan tästä voidaan vetää yhteen se, että tosiaan se, kun aloittaa medical mediumit, vaikka aloittaa hitaasti, niin aina voi tulla puhdistusoireita ja ne voi kestää pitkäänkin ja kaikki on suhteessa siihen, että miten kauan sä oot sairastunut, miten paljon sulla on kertynyt kaikkea toksiinia elimistöä. Jokainen on erilainen. Ja sitten toiset mennä porhaltaan ja vetää heti siirtyy raakaruokaan, kun se tuntuu hyvältä ja ne tykkää. Ja mä en voisi ikinä, se olisi mulla ihan liikaa. Mutta mä tiedän, että joku muu, ketä on sairastanut pitkään, vaikka niin reumaattisesti jotain sairautta, ollut työkyvyttömyyseläkkeelläkin pitkään, niin saattaa sitten ihan helposti siirtyä niihin puhistaviin juttuja. Mutta ne on niin yksilöllisiä, että se ei aina suoraan korreloi siihen, että kuinka, se on tavallaan se, että mitä sä syöt, että kuinka tai pystyt syömään, kuinka puhdistavasti, että se ei aina korreloi siihen, että kuinka rankkaa sulla on ollut. Sitäkin mä oon vähän hämmästellyt, että me ollaan kaikki erilaisia. Se riippuu mitä viruksia elimistä, mitä patogeeneja elimistössä on. Niin, meillä on niin eri määrä siellä, plus että eri määrä raskasmetalleja, eri seoksia tulee sieltä ihan sukulinjasta, niin juuri näin, vaikuttaa tosi paljon kyllä siihen. Kyllä. Katsotaan. Pitäisikö meidän ihan puhua, että jos siitä, että mikä susta oli niin vaikeinta medical mediumin aloittamisessa? Olisiko joku syy, mikä olisi se syy, jos sä olisit jättänyt aloittamatta tai jatkamatta alun jälkeen, niin mikä oli se vaikeinta? Siis ihan aluksi varmaan vaikeinta olisi ollut se, että kun ei ole mikään enkkukielipää, niin jos ei se olisi tullut mulle niin vahvana tietona se, että on se juttu, mikä mua nyt... Mä en tiedä, olisinko mä jaksanut siinä tilassa, siinä kunnossa lähteä opiskelemaan sitä tietoa. Että se oli ehkä mulle haastavin. Ja toinen, että kun on 3 lasta ja mies ja kaikilla on meillä on aina ollut haastava syödä. Meillä on kaikilla hyvin erilaiset ruokavaliot allergioiden ja muiden asioiden suhteen.
Et meillä on niin kuin vanhin poika on semmoinen, joka pystyy syömään niin kuin oikeastaan kaikkea, että muut on sitten erikoisruokavaliolla, niin se on ollut myös semmoinen haaste, että miten paljon kuluttaa tehdä useampi ruoka, joka Kyllä, joo, voi kuvitella. pikkusen niin kuin yrittää tietenkin, että sit samasta lähdetään niin kuin muokkaamaan, mutta se on silti, että siellä on aina useammat kattilailla ja näin, niin se on ehkä ollut semmoinen, että vielä kun siirtyy itse sitten erilaiseen, niin siinä monesti miettii, että ei vitsi, että miten mä en jaksa. Wow. Mutta ne on ehkä ollut semmoiset. Kaikki voi varmaan aika hyvin syödä medical maiden ruokaa kuitenkin. Lapsilla pikkuinen motivaatiopula ehkä siinä, että ne ei niinku innostu. Mutta meillä kyllä smoothieita ja raskasmetallin poisto smoothieta ne juo joka aamu ja muutenkin, jos pojat ei syö, jos näkyy vihreitä väriä, mutta muuten kyllä niin menee taas semmoiset sitten. Musta tuntuu, että mulla se oli vaan se, että joo, ja mulle se englanti ei ole, mutta se, että yleensäkin vaan se tiedon saanti ja oppiminen, että vaan jakso opiskella. Mutta mä en oikeastaan muista, että mä olisin ikinä ajatellut, että en mä jaksa tätä yrittää, koska mä olin kyllä niin vaihtoehdot loppu. Että mä olin vaan niin jääränä, että se on tätä vuosi ainakin. Että ei mulla, siinä ei ollut mitään, mutta oli se silti rankkaa aluksi. Just se kaiken tiedon imeminen ja tapojen muuttaminenhan on rankkaa. Se ei ole helppoa ihmisten tapoja. Niin se vie siis energiaa. Niin kuin henkisesti se vie energiaa, vaikka sä olisit sitä mieltä, että totta kai mä tämän teen. Niin se on joka tapauksessa vaatii sun niin. Ja kuitenkin mä olin semmoinen, että mä pystyin niin kuin tyyliin perunat vielä keitellään. Mä siis söin jotain välillä vaan perunaa ja tomaattia. En mä mitään muuta jaksanut, eikä pystynyt. Mutta pystyin itse. Sitten tuossa on vielä joku semmoinen, että ne oireet on semmoisia, että ei pysty osamaan jostain muuta, niin sitten se voi olla vaikeaa. Että mulla ne oireet on ollut vähän eri tavalla päässä niin vaikeita. Että mä oon kuitenkin pysynyt tuolla ja aina pystynyt ainakin vähän kävelemään. Niin siitä mä olin tietenkin iloinen. Vaikkei muuten olisi... Joo, se varmaan on monilla haaste se, että ne, ketkä on hankalammin raita ja kärsii väsymyksestä, niin se, että miten sä lähdet toteuttamaan, mikä olisi se juttu, minkä sä voisit edes yhden ottaa, että sä jaksaisit tehdä jonkun, että sä pääset niin kuin eteenpäin. Kyllä. Mutta se on hitaampaa se paraneminen toki sitten, kun siinä vaan tekee jonkun yhden muutoksen, mutta aina se on, ja sitten toisaalta, ja muutenkin kuitenkin yksi asia kerrallahan se pitääkin muuttaa, mutta onhan se, jos tarvitset paljon ulkopuolista apua, niin onhan se siis totta kai rankempaa ja hitaampaa. Ja sitten muille vaativat, kuinka moni sitten kehtaa, kun ne tietää muutenkin, että tarvii niin paljon apua, niin sitten lisätään vielä, että samaa ruokia näin ja näin, niin se voi olla vähän haastavaa. Mutta sitten taas mun mielestä, niin jos hyviä puolia miettii siinä aloituksessa, niin yhtäkkiä sitä syökin vaan niin paljon värikkäämmin ja kaikki maistuu niin hyvältä ja freesiltä. Että tavallaan tuntuu, että makuaistikin alkaa tosi nopeasti muuttumaan ja tottumaan. Kyllä, joo. Varsinkin kun on smoothiet ja ne on niin hyviä ja on ihan hyviä reseptejä, kun löytää ne omat, niin jotenkin nyt miettiikin, että sitä on niin tottunut syömään niin kuin puhtaasti. Että vaikka mä olisin joku päivä niin terve, että mä pystyisin tosi paljon joustamaan mun ruokavaliosta, että se ei olisi ihan suoraan medical maiden protokollin mukainen. Niin mä uskon, että tietty tuoreus ja puhtaus tulee aina pysyä. Se ei tule ikinä muuttua enää. Että tavallaan, että se makuaistin kaikki se niin kuin kehittyy sillä tavalla ja tottuu. Niinpä, joo. Joo, ja sen on huomannut, että... Ei, kerro vaan. Että makuaisti on myös siinä suhteessa, niin kuin, ja samoin kyllä hajuaistikin, että muut syö jotain muuta, niin jos sitä maistaakin, niin siinä tulee semmoinen, että miten tätä voi niin kuin syödä. Että siinä on jotain, oliko se joku mekaaninen vispikerma tai joku, mitä mä maistoin joku kerta ihan silleen pikkasen, että miltä tämä maistuu. Muut oli silleen, että oli tosi hyvä ihanan makuussa. Ja mä olin silleen, että mikä tässä on tämmöinen pistävä kitkerä maku. Eli mulla oli muuttunut se maku jo niin erilaiseksi, että se vähän teollisempi ruoka, niin sieltä pisti joku läpi. Eli se vaikuttaa myös tollakin päin. Plus sitten se, että kun sä syöt jotain ihanaa salaattia, niin sehän niin kuin aivan hyvää. Että se niin kuin
muuttuu ihan tosissaan se makuaisti. Kyllä, ja musta tuntuu, että uudet perunat on herkullisempi joka vuosi. Ne on vaan niin maukkaita. Että tavallaan, että Joo. erottaa eri tavalla oikeat maut. Että haluaa sen perunan maun, että se tarvitsisi siihen sitä kaikkea muuta ympärille, että se maistuu hyvältä. Että kun pelkkä perunakin maistuu hyvältä. Ei niin, että ei voisi tehdä. Kyllähän medical minimum-ruokia voi tehdä vaikka mitä ja pistikkeilla. Mutta kun se sun herkistyy se makuaisti, kun se on puhtaammin, niin sitten sä maistat ne ihan puhtaat ravinteetkin eri tavalla. Se on kyllä. Kyllä, just näin. Joo. Miettii se, mikä on semmoinen mun mielestä aika hyvä medical medium systeemissä on, että se on tosi kiva yhteisö. Että siellä ihmiset on tosi auttavaisia. Että vaikka tulee uusi kirjakin, niin porukka ei ole silleen, että ostaa oma kirja. Kaikki vaan ottaa kuvia ja jakaa niitä tietoja ympäriinsä ilmaiseksi joka paikkaan. Ja kaikki on aina kertomassa omia tarinoita ja muuta. Että siellä on oikeasti semmoinen ystävällinen, tosi avoin, hyvä pössis. Ja se on kyllä aika sitouttavaa ja hauskaa, koska just kun tämä on vähän omalaisensa tapa syödä ja elääkin kunnon toksittomasti, niin se tekee mun mielestä aika paljon. Kyllä. Olen ihan samaa mieltä. Mä oon aika myöhään löytänyt noihin yhteisöihin mukaan. Mä oon aika vähän käytän esimerkiksi Facebookia ja muuta, niin sitten kun löytin, niin se on kyllä aivan ihana, että siellä justiinsa se jo, että pääsee lukemaan niitä muiden tarinoita ja että mitä niillä on kysyttävää. Sehän inspiroi ihan valtavasti. Joo, ja luo sitä uskoa ja toivoa siihen, että sitten siinä oppii aina. Mä oon aika paljon, mä olin heti tuolla kansainvälisissä yhteisöissä, kun musta tuntuu, että Suomessa ei juuri ollut ketään ja mä haluaisin tietoa. Ja kun mun lukeminen ei ole nyt ollut niin intensiivistä, ei ollut silloin, koska mun pää oli niin huonona, niin sitten tavallaan mä opin myös paljon sitä kautta, että mä seurasin tiettyjä Facebook-ryhmiä, niitä hyviä. Ja sitten mä oon semmoisessa kansainvälisessä Intuitive Healing Community, joka on niin kuin medical media, niin siellä on ihmisiä siis ympäri maailmaa ja eri tavalla sairaita. Jotkut on pahemmin sairaita kuin minä, jotkut käy töissäkin, mutta siis hyvin erinäköisiä ihmisiä, erinäköisiä, eri taustaisia ja eri koulutuksia. Siellä on myös lääkäreitä mukana ja muuta, niin siellä on kyllä oppinut tosi paljon, kun sitä vetää myös tämmöinen medical medium, yksi uranuurtaja, joka on niin kuin Antonin kavereita, ensimmäinen itse asiassa medical medium, tämmöinen harjoittaja. Niin se vetää sitä, niin siellä on kyllä oppinut paljon ja se on hyvin kannustava. Mutta vähän mäkin aina itse en nyt varoa tasapainoilla, mutta mä en halua olla liian jyrkkä. Vaikka mä olisin omassa tekemisessä jyrkkä ja muuta, niin mä haluan, että ihmiset on auki silleen, että kaikki tekee mikä on parasta. Se, että jos on myös yhteisöissä mukana ja muuta, niin haluan myös pitää tuntosarvet auki muuhunkin maailmaan ja muihinkin juttuihin. Kyllä, joo. Vaikka se onkin nyt se, mitä mä noudatan ja mikä toimii mulla. Mutta samallahan mä katson, mitä tapahtuu hermoston puolella ja kaikkea muuta, vaikka medical mediumkin siitä paljon puhuu. Mutta kyllä. Se itsehoitokin on niin iso asia, että voi olla, että jos mä otan tosi paljon medical mediumista sitä ruokapuolta ja sitä toksittomuutta, niin sitten mä saatan myös vähän muita asioita katsoa muualta, niin kuin hermostoon tai henkiselle puolelle. Kyllä. Niin ja ihmiset tarvitsee erilaisia lähestymistapoja. Että kyllä se on ihan totta. Sovi kaikille, vaikka sieltä saakin sitä hyvääkin tietoa, niin siihen voi aina lisätä ja vähän tutkia, että hei, toimisiko tämä mulla, onko tämä nyt semmoinen juttu mun terveyttä eteenpäin. Ja jos vie, niin ehdottomasti pitää käytössä sitten. Kyllä. Että en itsekään ole semmoinen että pitäisi just yhdellä tyylillä mennä. Niin. Vaikka mä itse noudatan tosi tarkkaan taas medical medium, musta on ihanaa, että ihmiset haluaa parantua ja haluaa voida hyvin. Mikä sulle sopii, niin sitä pitää kuunnella. Kyllä, just näin. Että kyllä mulla on toi medical medium on ollut ehkä isoin juttu tai semmoinen kokonaisvaltainen konkreettinen juttu, mutta kyllä siinä on kaikki muukin, mikä on vaikuttanut silleen, että mä oon paljon paremmassa olossa. Niin ensinnäkin se oli ihan se vaan, että mä päätin, että nyt mä en tee mitään muuta kuin paranen. Mä vaan rauha sen kanssa.
ja sitten ei ole hätää sen kanssa. Ja sitten toinen, siis mä oon lääkkeetön muuten, koska mä en siedä lääkkeitä. Mä oon kokeillut LDN. Mä en ole periaatteesta lääkkeetön, vaan mulle ei sovi lääkkeet. Niin sen takia mulla väheni kaikki siis lääkärikäynnit, kaikki verikokeet, kaikki mitä musta tuntuu, että ennen otettiin aina koko ajan. Mä oon niin kuin tavallaan jäänyt ihan itsekseni. Mulla on hyvä ME-lääkäri, jos mun tarvii käydä tai mä haluan käydä. Mutta mun hoitoon, mä sanon, että kaikille ihmiset tarvii myös lääkkeitä ja seurantaa ja muuta. Mutta mun hoitoon on sopinut tosi paljon se, että mä menen mahdollisimman vähillä millään lääkärikäynneillä ja mahdollisimman rauhassa on itseni kanssa ja hoidan itseäni. Et semmoinen niin kuin henkisesti, että mä en hae sieltä apua, koska mä en sitä ikinä sieltä saanut. Ja me tiedän, että jotkut saa. Niin tavallaan henkisesti rauha senkin kanssa, että mä kyllä löydän itsekin sitä apua ja mulle sopivaa apua. Ja varmasti tulee syitä, miksi mun pitää käydä lääkärissä, jotakin eri syitä ja eri asioiden takia, ja miksi lääketieteestä tulee olla mulle hyötyä, mutta tässä ME:ssä mä en ole. Mä en tarvitse migreenilääkkeitä. Mulla ei ole sellaisia oireita, mitä voisi niin kuin, että lääketieteellä voisi olla, niin kuin, että voisi mua auttaa. No siis särkylääkkeitä, joskus koronan silloin tänne. Enää niitäkään ei juuri ottaa. Ennen oli pahempia hermosepukia ja muuta. Mullahan kanssa silloin, kun mä sain diagnoosin sisätautipuolella, niin loppuhoito siihen, kun lääkäri sanoi mulle siellä, kertoi, että sulla on tämmöinen sairaus. Ja koita pärjätä sen kanssa, että kyllä se sitten helpottaa, kun lapset on isompia. Siinä oli kaikki, mitä mä sain apua ja tukea. Se oli vähän, että sitten kun sä enää stressaa, niin se helpottaa. No, että kun mä olin tutkinut jo tätä sairautta, mä mietin, että miten nuo lapset liittyy tähän. Että ei mitenkään, toki ne kuormittaa ja kuluttaa, mutta ei se liity siihen, että mulla on tämä sairaus. Se oli vähän semmoinen, tuli vähän hylätty olo siinä kohtaa, mutta se vaan loi sitä sinnikkyyttä siihen, että mä parannan itseni. Joo, mulla on kanssa pakko löytää itse keinoja. Ja nyt jos olisi joku semmoinen lääke, mikä sopisi mulle ja auttaisi mua arjessa, niin ehkä mä saattaisin vähän aikaa käyttää, mutta ehkä en kuitenkaan, koska enää tässä olossa, silloin huonommassa olossa ehkä, mutta en ehkä enää tässä olossa, koska pidemmän päälle mä koen, että kun mä yritän kuitenkin puhistaa itteeni, niin se ei sitten välttämättä olisi mulle pidemmän päälle hyvä ratkaisu. Mutta mä ymmärrän, että ihmiset käyttävät lääkkeitä ja miksi tilanteesta kokee, että tarvii. Tämä on niin henkilökohtainen juttu, että mä en halua, että kukaan kokee, että mä kannustan lääkkeitä tai... Nimenomaan, joo. Ja sitten joka tapauksessa lääkäreiden kanssa yhteistyössä niitä jättää pois tai ottaa käyttöön. Ja kuunnella sitä, että ne voi tukea jossain kohtaa ja sitten kun se olo paranee vaikka sillä ruokavaliolla, niin sitten jättää niitä ehkä pois. Aivan. Että se on niin kuin... Kyllä, ja se on siis ihan medical readingkin sitä mieltä, että joskus lääkkeillä on vaan tarkoituksensa ja niitä pitää käyttää. Ei se tarkoita sitä, että jos hoitaa itsensä holistisesti, niin siihen ei kuulu lääkkeet. Lääkkeet on ihan aina yksi osa sitä silloin, kun tarvitaan. Mutta kyllähän siinä stressistä, kun oli tuossa puhe, niin kyllähän stressi on paha triggeri. Ja jos olet koko ajan stressissä, niin ethän se voi voida paremmin. Mutta ei se juurisyy ole. Juurisyy on patogeenit ja kaikki nämä. Ja sitten kun siihen tulee stressiä päälle ja adrenaliinia, niin tilanne vaan pahenee. Mutta stressi voi laukasta, mutta stressi ei ole juurisyy mihinkään sairauteen. Yksin. Niin. Itse justiinsa huomasin tässä, kun... Joo. Menee päälle. Kun tuossa pääsiällä kävi trauma tuohon polveen ja on edelleenkin, että kävelen kepin kanssa, niin se on ollut niin iso resti tuossa kesän ajan, että mullahan ihan selkeästi paheni oireet. Sekä tuo virtsarакon kipuoireyhtymä että tämä krooninen väsymysoireyhtymä, niin sillä on iso merkitys siihen, että se oireilu on huonompana. Mutta just se, että se ei ole se syy siellä, että bakteerit sun muut, mitä siellä on, niin ne pitää saada niin kuin sieltä taltutettua, jotta se stressi ei enää pahenna niitä oireita siellä. Kyllähän niin, stressiä pitää. Kyllä se olisi hirveän tärkeä, mutta hirveän vaikea tässä elämäntilanteessa ja tässä maailmassa yleensäkin olla stressitön. Se on aika haastavaa. Ja stressihan niin kuin kuuluukin elämään.
Mutta se, että jos se jää niin sitä on liikaa ja Kyllä, se jää päälle, niin se ei sitten se joo, ei ole mitään. nimenomaan. Mm-hmm. Mutta mä mietin, että olisiko tässä jotain semmoista oleellista. Haluaisikohan, tuossa on muutama ihminen linjoilla, mutta meillä on tullut myös etukäteen kysymyksiä. Mä mietin, että onko sulla ensinnäkin nyt jotain, mistä sä haluaisit vielä puhua tähän liittyen? Vai otetaanko me No, kysymyksiä tai käydään mä näitä ajattelin, että läpi? otetaan niitä kysymyksiä, niin keretään Joo, niin. mukavassa ajassa käy. Joo. Tota, jos siellä linjoilla nyt on ihmisiä, joilla on kysymyksiä, niin kysykää ihmeessä. Ja muuten mä voisin ottaa näitä, mitä me saatiin jo etukäteen, tuli tuolta viestien kautta. Niin täällä on ensimmäinen kysymys, että miten kauan vei, että huomasitte ruokavaliosta olevan apua? Sä voit vastata eikä. Joo. Aloitin silloin kun löysin tämän Medical Mediumin, niin se oli syksyä ja mä aloitin ehkä, olikohan se joulukuuta, marras-joulukuuta, kun mä rupesin niin kun juomaan sellerimehua ja pois niitä semmoisia haitallisempia tuotteita, mitä ei kannata käyttää. Ja mä huomasin siinä ihan niin kuin kuukauden sisällä jo, että mun tasot lähti kasvaa. Mutta mullahan kävi siinä sitten semmoinen, että mä sairastuin koronaan ja hankalaan keuhkokuumeeseen ja mä jouduin osastolle sen takia, niin siinä ei ehkä sitä tulosta samalla tavalla nähnyt, mutta mulla mies toi joka aamu sinne osastolle mulle sellerimehun puristettuna. Ja mä join sen siellä, se oli ainut neste, minkä mä sain päivän aikana juoda. Ja mä toivuin kuumeesta. Siis mulla oli useamman viikon sairasloma vielä, kun mä pääsin sairaalasta pois, mutta toivuin siitä ihan niin kuin 2 viikossa. Mulla hävisi kaikki keuhko-oireet ja yskät. Ja monesti saattaa, että keuhkokuumeen jälkeen menee monta kuukautta, että siitä pikkuhiljaa toipuu. Niin mä oon sitä mieltä, että se oli niin kuin sellainen selkeä, mikä niin kuin siinä, että se vaikutti niin, kun on antiviraalinen ja antibakteerinen, esimerkiksi sellerimehu, niin se jo siellä niin kuin tuki sitä paranemista tosi hyvin. Joo. Mutta ehkä sitten meni pitemmän aikaa, että se semmoinen niin kuin isompi muutos lähti tapahtumaan ehkä seuraavaa kesään, että niin kuin huomasin, että nyt niin kuin alkaa jaksaa käydä enemmän kävelyllä ja muuta. Joo, kyllä mäkin sanoisin, että vuoden jälkeen mä aloin huomata, että huomasin, että tietyt oireet jäisi pois. Sykeoireet jäi pois. Potsi menikin ihan siihen diagnoosiin, vaikka sitä ehdoteltiin. Ja huippaukset jäi pois. Ja mä olin keskimäärin vahvempi. Niin ne oli semmosia, ja sitten mä nukuin jo vähän paremmin. Mulla on nukkuminen tosi vaikeaa. Niin vuoden jälkeen, mulla oli aluksi ihan selkeitä niin detox-oireita. Ja sitten mulla on tullut edelleenkin tosi rajoja detox-oireita, että mulla on pitänyt ymmärtää niin kuin vähentää. Että se ei ole todellakaan niin kuin suoraviivasta mun taustalla varsinkaan. Tämä on vielä, sanotaan, että seuraavat 5 vuotta vielä toivotaan, mutta koko ajan menty eteenpäin. Niin, mutta vuoden jälkeen mä huomasin, että anteeksi? Ei kauan sä oot noudattanut nyt yhteensä 5 vuotta. Ruokavalio? 5 vuotta, joo. Joo, mutta pitää sanoa, että mulla on siis kymmeniä vuosia sairastamista ja tosi rankka tausta. Ja Kyllä. Ei kun keväällä 5 vuotta, 4,5 vuotta. Joo. Mutta kyllä siis moni voisi hyötyä jo paljon nopeamminkin, mutta sitten se on, että mitä lähtee parantaa ja miten pitkältä ajalta ja miten iso huonotus. Niin. Mutta vuosi mä sanoin, että mulla oli, että mä huomasin, että mun kannattaa jatkaa ja sen se oli, mikä mä olin antanut aikajanaksi. Sitten tässä on toinen kysymys, että minkä olette kaikkein tärkeimpänä asiana ruokavalissa kokeneet oman toipumisen kannalta oleellisemmaksi? Mä voin vastaan niitä eka. No siis se on varmaan johdonmukaisuus. Johdonmukaisuus, että tekee sitä, uskoo siihen, että kannattaa tehdä, eikä niin kuin pysyy aika hyvin ruodossa. Että totta kai voi jollakin tuolla lipsahduksia ja muuta, mutta mä en ole syönyt kyllä no foodsia ollenkaan 4,5 vuoteen, mutta en ollenkaan. Mutta niin, Medical Mediumissa niin sanottuja no foods, eli tietyt kielletyt ruoka-aineet, mistä ensimmäinen on kananmunaa, sitten on maitotuotteet ja gluteeni, ne on ne 3 tärkeintä. Mutta kun mä olin sitä ennenkin jo gluteenittomalla ja maidottomalla, ja mä oon ollut ilman punaista lihaa jo vuodesta, milloin mä olin 18.
94, ei kun 95, niin. Siis mä oon 49. Niin mä oon ollut jo niin kauan, mä oon punaista lihaa, että sen takia toi kaikki siirtyminen ei ollut mulle niin vaikea. Niin, ja mä sokerit on ollut vuodesta 2018, että niin kuin siis en ole teollista sokeria syönyt. Mites sulla, mikä on ollut se tärkein asia ruokavalissa? No. Pitää sanoa, että mulla oli ihan sama. Mulla on ihan sama tuossa, että mä oon niin kuin ollut mulla on vilja-allergia ollut jo todettu, että on ollut vehnätön jo silloin ja viljaton tai gluteeniviljaton. Ja sitten 2011, kun mulla Haimas, niin meni funktionaaliselle puolelle ja siellähän mulla jätettiin maitotuotteet ja sokeri ja muu pois. Eli se on mulle ollut myös toi siirtymä ehkä helpompi kuin ihan syö kaikkea. Mutta kyllä mä luulen kanssa, että se johdonmukaisuus on ihan huipputärkeä. Se on niin kuin semmoinen, mitä kun lähtee noudattamaan, niin se pitää siinä ruokavaliossa, kun sä vaan otat sen kannan siihen, että mä menen nyt tälle. Mutta mä luulen, että mulla niin kuin, mitä mä on niin kuin auttanut eniten, niin on ehdottomasti sellerimehu. Että se on semmoinen huipputärkeä ollut mulle. Joo. Mä luulen, että ja en ole myöskään syönyt niitä. Niin, kerro vaan, että on no foodsia syönyt. Niin, en ole kanssa juurikaan. Että jos vahingossa ollut jotain, mitä olen maistanut, mutta en ole kyllä syönyt ollenkaan. Niiden kanssa on tosi tarkka. Joo. Tämä itse asiassa just kysyy, että onko tullut alussa tai välissä niin sanottuja ruokaretkahduksia, että olette syöneet jotakin, mikä ei kuulu ruokavalioon ja mitä sitä seurasi? No siis en ole no foodsia syönyt, mutta siis ymmärrän, että jollakin tulee ruokarehdoksia. Mulla nyt ei vaan sattunut tulee, ja just sen takia, että mä olin jo ilman niitä monia asioita ennenkin. Että mutta se, että kyllä mä huomaan, että kun mä en kauheasti syö rasvaa, niin kuin mä just eilenkin söin, tein kantarellikastiketta, mihin laitoin kookoskermaa, ja mä tein sitä päässeessä miehelle, että mä söin vähän, niin kyllä mä tunnen sen heti. Ja sitten sitä sipulia, kun mä olen nyt herkkänä. Sipuli on no foods, mutta kun mä detoxaan tällä hetkellä, niin tänään sitten sen takia mulla on vähän kasvoja sijoittumaa, ja tänään uuvuttiin, että osaksi oli sitä, että jos mä yhtäkkiä syön jotain, missä on enemmän rasvaa, kun mun elimistö on puhdistamisvaiheessa, niin mä kyllä huomaan sen. Mutta itse ruokaretkahduksia mulla ei ole ollut, mutta kyllä olen monien kuullut raportoivan, että tulee sitten erilaisia oireita. Ja se on sitten se yksi syy, miksi ihmiset jatkaa. Ei ne muuten olisi motivoituneet. Mullakin se voi olla se, mikä tekee sen, että okei, nyt mä sen näen. Että jos yhtäkkiä syökin just jotain gluteenia pitisiä viljelyä tai maitotuotteita, niin sitten huomaa jäsenissä sun muissa, että oireet palautuu. Kyllä. Ei mullakaan hirveästi ole mitään retkahuksia kyllä ollut, että mä oon ollut aika tiukka just rasvan suhteen. En käyttänyt oikeastaan ollenkaan rasvaa ja sitten kun semmoista käytti, niin kyllähän mä niinku huomaan, mutta mulla kun on toi haimaan vajaa toiminta, niin se vaikuttaa myös sen rasvamiseen ja siihen, miten se oireilee tuolla suolistossa. Mutta mä oon aika tiukasti kanssa kyllä ollut tällä, että välillä ne on mulle ollut semmoisia retkahuksia, että mä oon syönyt jotain semmoisia raaka-aineita, kuten vaikka papuja niin niistäkin huomaa jo sitten itse. Että linssejä tai jotain. No sitten seuraava kysymys onkin, että on tottunut jo siihen. Käytättekö papuja, linssejä, pähkinöitä tai siemeniä? Jos ei, niin miksei? Mä en itse käytä ihan sen takia, että kun ne vie tilaa siltä parantavalta ruualta. Että olen pyrkinyt siihen, että syön mahdollisimman tuoretta ja äitimaan tarjoamaa ruokaa, mutta sitten nämä pavut, linssit ja muut, niin ne vie sitä tilaa sieltä, ne ei tarjoa sitä terveyshyötyä niinkään, mutta siemenistä käytän pellavan siementä omegan takia jonkun verran. Joo, eli tuossa, kun sä sanoit tuosta parantamisruoit, jos me selvennään sen verran, että ne on tosiaan sitä, että Medical Medium sanoo listaa jotenkin ruokia, että ne ei ole kiellettyjä, mutta ne ei ole myöskään parantavia ruokia. Että ne on niin sanottuja filler foods, eli täyteruokia. Niin pavut, linssit, pähkinät, tummariisinä, kaikki sellaisia.
monet sitten kun on parantunut tai parantunut, niin käyttää enemmän. Mutta mä en käytä papuja, liissejä, enkä pähkinöitä. Hyvin satunnaisesti on syönyt joskus kassepähkinöitä, jossa on vähän öljyä, mutta en käytä säännöllisesti. Ja ne myös syksy, miksi mä en käytä niitä, on, että ne antaa elimistölle Medical Medin mukaan ne luo sellaiset olosuhteet, että strep, eli streptococcus, tietty bakteeri, niin silloin on otolliset olosuhteet. Niin se on yksi syy kanssa, miksi mä pidän pois noita papuja ja gluteenittomia viljelyjä. Mutta joo, sitten täällä on tämmöinen kysymys, että mikä on ollut hankalinta ruokavalion muutoksissa, entä helpoita? Ehkä tämä käytiin jo. Se varmaan olikin aika lailla. Joo. Sitten on, mikä on ollut yllättävää? No mulla on yllättävää se, että mä 5 vuoden jälkeenkin ihan helposti olen tässä ruokavaliossa ja tässä elämäntulossa. Että ei ole mitään, ei mulla ole stressiä tästä, että joku voisi luulla, että hirveä stressiä sä laitat ittees tiukille, mutta ei se mulla niin ole, kun se on antanut kuitenkin enemmän kuin se ottaa. Ja sitten kun mä oon aina joutunut muutenkin miettimään niin ruokia, niin se on ehkä ollut se yllättävintä. Ja sitten se, että miten mukavaa porukkaa, Medical Median porukka on. Se on toinen juttu. Joo, mä varmaan se, että miten helppo tässä on itselle ollut kuitenkin pysyä tässä ruokavaliossa. Että miten ne ruuat niin älyttömän hyvälle. Vaikka ennen tätä niin olisi kuvitellut, että jos mä syön salaatteja, toki niin kuin on niin tosi vaihtelevia ja näin, mutta että eihän sitä olisi silloin ajatellut, miten niin kuin kukaan jaksaa syödä tuommoista ruokaa niin kuin jatkuvasti. Mutta ja sitten siinä on se, kun siihen tottuu ja sä huomaat. Sori, mä puhun päähän. Mä kelaan vissiin vähän kerran loppuun. Että siitä huomaa sen hyödyn myös, niin se on semmoinen, mikä kannustaa kyllä jatkamaan. No se, joo, se motivaatio. Että miksi. Ja sitten ehkä se myös, että kun ruoka on niin ravinnonrikasta ja terveellistä ja sä oot aika tasapainossa sitten sun elimistökin sen takia. Ja kun elimistö saa tiettyjä asioita tarpeeksi, niin tulee paljon vähemmän mitään himoja semmoisiin ihmeasioihinkin. Niin sokerihimo on mulle ihmistä. Ei niin kuin mulle mitään. Joo, ei ole muuta. Aina ei ole mitään ongelmaa on sipsit ja suolainen, koska mulla on se vatsa leikattu. Niin mä en voi jättää esimerkiksi suolaa kokonaan pois sen takia. Että mulla ei tule, se on ihan elimistöllinen juttu myös, mutta se huomaa, että mulla on niin kuin, vaikka mä kuinka vetäisin lehtivihreät sun muuta, missä on hyviä mineraalisuolaa, niin suolahimo on mulla välillä. Joo. Onko tehnyt mieli luovuttaa? No tämäkin tuli oikeastaan jo, no ei. Kyllä, ei. Ei kun näkee sen, mikä suuntaan tämä vie, niin just se. Tulokset, niin ei sitä sitten. Ja sitten kun on kuitenkin vielä sen verran niin sanotusti huonossa kunnossa, että haluaa sitä normaalimpaa elämää, missä on joskus ollut, niin kyllä sitä haluaa panostaa silloin. Just näin. Ja muuten hei, tästä vielä kun puhuttiin, että kun me ollaan molemmat kanssa oltu kauan, niin riippuen oireista, niin tyypillisesti nämä neurologiset oireet, eli kaikki aivo- ja hermostoperäiset, niin ne kestää kaikista kauiten parantua, koska silloin Medical Median mukaan virukset on edennyt niin pitkälle, että ne on siellä hermostoissa ja aivoissa asti. Ja se kestää kaikista kauiten parantua ja ihan helposti menee 3-5 vuotta ennen kuin saa mitään isompia niin kuin, vaikutuksia siihen. Se on ihan niin kuin Medical Mediankin sanoo näin, että jos lähtökohta ei ole toi ja sitten otan vielä siihen oman taakkani, niin sen takia niin mä oon ihan silleen, että kyllä tässä kestää. ei voi kiirehtiä. Niin ja se asenne pitää olla silloin kohdilla. Niin. Asenne kohdilla. Niin. Ei voi luovuttaa, kun on vielä kesken. Niin. Sitten oli uudestaan toi, kuinka nopeasti huomisten ruokavaliosta. Loppuun me vastattiin jo, joku muukin kysyi sitä. Kuinka paljon rahaa menee viikossa tai kuussa ruokaan? Ja käytättekö luomua? Osan käytän luomua. Pesen tuotteet hyvin, mitkä ei ole luomut. Mutta ei mulla olisi rahaa laittaa kaikkea luomuun. Että kyllä mä niinku ihan vakaakin käytän. Ja hirveän vaikea sanoa, että paljon sitä rahaa menee, kun meillä syö niin eri lailla 5 hengen perhe. Että kyllä meillä siis niinku tonni menee ehkä rahaa kuussa ruokaa.
Mutta meillä kun Ruotsissa se syö on vähän suuri yksin. Niin. Koska mulla menee yksin, kato. Mä syön yksin, niin menee varmaan 600 € se ruoka. Joo, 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 ja kun meilläkin gluteenitonta syö kuitenkin niin kuin 3 ihmistä pääsääntöisesti niin kuin koko ajan, niin sekin kuluttaa sitä. Joo, teillä on kyllä varmaan Joo, mutta aivan juttu. käytätkö sä luomua enemmän sitten? Tai... Ei ole mahdollista. Ei hirveästi ole luomutuotteita, ei ole niin helppo löytää. Ja Mm, sitten toisekseen, niin mm, ei pysty. Ei, mulla menee nyt jo niin paljon rahaa ruokaa, että ei pystyisi käyttämään niin kuin vaan luomua. Ei missään nimessä. Pesee hyvin, kuorii mitä tarvii, niin kyllä sekin, siinä on kyllä. kuitenkin niin paljon ravinteita. Ja sitten se, että jos ihmiset ajattelee, että kasviksissa ja hedelmissä, niin aina miettii, että kun tulee niin paljon torjunta-aineita. Mutta mitä te luulette sitten, niin kuin mitä viljoissa? Niissä on ihan hirveästi torjunta-aineita leivässä, kaikessa, lihassa. Ei, niin kuin, ne on kuitenkin vielä niin kuin prosessoimattomia ja muuta, että siellä on vielä kaikki ravinteet ja kaikki jäljellä. Että mitä tahansa saat kaupan hyllyltä, niin kyllä ne on kaikki jostain maasta tullut ja viljelty. Ja sitten ne on mennyt vielä prosessit Mm, läpi. Niin kuin, että vähän hämärtyy välillä mun mielestä ihmisiltä se ajatus, että, niin kuin, että mm, missä ruoassa on torjunta-aineita ja missä ei. Koska joo. Ja kaikessa niinhän se, on. ja Medical Mediumhan sanoo kanssa, että vaikka selleri, niin hyödyt voittaa ne haitat kuitenkin. Että On. vaikka syökin tavallista selleriä, ei luomuselleriä, että kyllä se on niin tehokas parantaja, että ehdottomasti ei kannata jättää sen takia käyttämättä, että ei saa luomua. Toki on kuullut, että osa pystyy käyttämään vain luomua, jos on allerginen vaikka ollut sellerille, niin huomaakin, että luomu sopii. Niin on. Mutta siinä tilanteessa tietenkin on ihan hyvä käyttää sitä luomua, mutta muuten niin hyödyt voittaa haitat. Juuri näin. Juuri näin. Nyt me ollaan itse asiassa aika hyvin niin kuin meidän aika oltu täällä. Katoitko, onko sinulla Joo. tullut mitään Mä, kysymyksiä? siellä oli jotain tullut tuolla chatissa vielä. Joo. Mä selaan nyt tänne taaksepäin. Täällä oli myös Oska Marjassa. Sanoin myös lääkärille 2 vuotta sitten, että syö vaikka pashaa, jos se vaan auttaa. Tiedän niin ton tunteen. Kyllä, just näin. Miten pystytte olla ilman kananmunia? Sitä saa niin helposti proteiinia leipomiseen. Oletteko tarkistanut esimerkiksi verikokeilla, ettei ole puutoksia? Rasva, eikö saisi syödä rasvaa? Ihan helposti maailman kananmunia. Proteiini on semmoinen asia, että sitä medical medium on vähän eri mieltä sen tarpeellisuudesta, tai että miten paljon sitä pitää olla. Mä olin ennen hyvin proteiinipainotteinen, johtuen siitä, että mä urheilin paljon, mä olen luonnostani lihaksikas. Ja myös senkin takia, että sitten kun mä sairastin, mulle ravitsemusterapeuttikin sanoi, että kun sä oot näin lihaksikas, niin sun pitää saada paljon proteiinia. Ja mä menin vaan huonompaan kuntoon. Mä olin itse asiassa vähän hiilarisella. Mä vaan kuivuin ja menin huonompaan kuntoon. Niin medical medium se mieltä, että proteiini ei ole niin, tai sitä liioitellaan sen tarpeellisuutta, sitä tulee kasviksistakin. Mä oon joskus laskenut paljon, mulla tulee päivässä proteiinia mun kasviksista, ja sitä tulee kyllä ihan niin kuin suositusten verran, koska sitä syö niin paljon enemmän, kun sä syöt kasviksia, kun sulla ei ole sitä rasvaa, mistä saat energiaa muuta. Niin proteiinia kyllä tulee joka paikasta. Että se ei välttämättä ehkä olekaan niin tärkeä kuin luulisi. Ja On jotain smoothieita tekee, ne. smoothieita tekee, kun on, laittaa sinne naattia, parsakalta ja hedelmiä ja kaikkea tämmöistä spirulinaa vähän, niin siinä saattaa olla 20 grammaa proteiinia ihan helposti. Herneissä on paljon. Mä syön paljon herneitä. Oletteko tarkastaneet verikokeiden puutoksia? Mun verikoearvot on kaikki kuule parantunut hurjaa vauhtia. Mulla oli ennen aina esimerkiksi kaliuminatriumtasot pielessä. Ja mä kävin nesteytyksissä. Sitä ei ole enää tarvinnut tehdä moneen vuoteen. Sitten mun kaikki muutkin oli. Mun hemoglobiini nousi. Niin, tämä oli paras muuten. Nyt mä en muistanutkaan tässä niin kauan. Mun hemoglobiini nousi, oliko se 40 jotain. Vai että kun mä nyt muistaisin tarkemmin, että mä en vahingossa huijaile. Mutta se nousi sinne 100. Ei hemoglobiini, kun ferritiini siis, anteeksi.
se oli joku 40 ja sitten se nousi jotenkin 111. Mä en enää muista, mutta se nousi siis todella hyvin lukemiin. Ja mun lääkäri, ME-lääkäri on hematologi. Ja se oli aivan ihmeissään. Ja tämä oli siis 2 vuodessa. Se oli aivan ihmeissään. Me joudun selittää sinne, että mitä kaikkea mä syön. Että se tulee varmasti sieltä merilevistä ja taateleista ja pinaateista. Ja se halusi kysyä, niin sit se halusi vähän tietoa, että mikä toi sun juttu on. Ja mä en ole käynyt itse asiassa sen jälkeen, voisi mennä uudestaan. Mun pitäisikin käydä ihan tsekkauttaa, mutta mulla kaikki arvot parantunut vaan. Ja se on kummissaan. Että Mulla on ton haiman takia seurataan vuosittain verinäytteitä, niin ihan hyviä. Ei ollut mitään ongelmaa niiden kanssa. Ja toi, miten itse kananmunia ilman pysty olemaan, niin mä oon ollut ihan kananmunan hirmu. Silloin kanssa hyvin runsas proteiinista ja ihan 5 kananmunaa päivässä. Söin joka aamu banaani, kananmunaa, tämmöisiä lettuja ja muuta. Että se oli mulle semmoinen aika turvaruoka, mutta sitten kun mä hoksasin, että mitä se aiheuttaa mun kehossa, se ruokkii siellä viruksia ja bakteereita, tai mun sairauden, niin se irtipäästäminen oli yllättävän helppoa. Että ei se ole niin hankalaa sitten loppupeleissä. mikä on ollut keino? Leipomista voi tehdä myös ilman kananmunaa. Niin, siihen. Leipominenkin onnistuu ilman kananmunaa. Mikä on ollut keinoinen puhdistamisen hillitseminen? Itselläni taipumus, että paino meinaa karata alipainon lukemiin tiukemmalla MM-ruokavaliolla. Se, että se paino karaa alipainopuolelle, siinä voi olla useampia syitä. Se voi olla ihan niin kuin maksan juttukin tässä puhdistamisvaiheessa. Sekä ylipaino että alipaino, että se on sitä maksan rasittuneisuutta. Mutta se, että syöksi tarpeeksi kaloreita, kun jättää just rasvoja ja lihoja pois, niin se on joillekin, että kannattaa syödä paljon bataattia, taatelia, kaikki missä on paljon energiaa. Peruna, bataatti, taateli, lisää niitä tosi paljon ruokavalioon. Mulla auttoi se, mulla laski paino vähän, mutta mä olin jo niin, mulla itse asiassa borrelioosi tiputti ensin painoa ja sitten medical meidän vielä vähän, mutta nyt se on jäänyt tähän yhteen ja samaan. Mutta noin muuten, niin siis jos muita puhdistusoireiden hillitsemistä, niin se on siis sama edellistä kypsää ruokaa enemmän. Ja sitten ihan vaan, jos on enemmän oireita, niin sitten laskee sellerimehun määrää, jättää vaikka välillä pois, vaihtaa kurkkumehua, laittaa kaikki niitä puhdistavimpia asioita, mitä tiedetään, että on, niin ihan vaan vähentää pois. Heavy metal detox smoothie ei tarvitse tehdä kokonaista, puolikaskin riittää tai voi olla väli kokonaan ilman. Mä tiedän se, että itselläkin oli vaikea aluksi, kun pääsi tiettyä rytmiä ja teki tiettyjä ruokia, kun niistä tykkäsi, niin kuin niistä aamurutiineistakin, sellerimehun, heavy metal detox smoothie. Niin mä oon joutunut useamman kerran jättää niitä välillä pois, mutta se oli aluksi vaikein niin kuin jotenkin päästä irti, että nyt mun pitää välillä jättää nämä pois. Ensinnäkin oli hyvä ja toiseksi se oli niin kiire parantua. Mutta jos on liikaa puhdistamista, sitä ei kannata hoppuilla, koska elimistö menee vaan stressiin. Et jos on niin paha. Mutta muuten niin lisää kypsää ruokaa ja niitä puhdistavimpia aineita vähän hillitsee. Onko sulla tuohon? Mulla itsellä kävi kanssa sille kuussa, mulla lähti paino laskumaan. Mulla siis useamman kilon tippu paino, mikä kanssa pikkasen säikäytti, mutta se lähti tasaantumaan sitten, kun jatko sinnikkäästi vaan. Piti huolta tosissaan siitä, että syö sitten oikeita määriä, että pitää olla kunnon kokoisia annoksia, että sillä usein siitä saa se energiamäärä. Se lähti nousee ja sitten se on palannut tavallaan takaisin siihen painoon, mitä se oli ennenkin. Ja sitten, että syö tarpeeksi usein, ettei päästä ruokavälein pitkäksi, että 1,5 tunnin välein jotain suuhun. Miten tämä ruokavalio, jos on pre-diabetes ja insuliiniresistenssi? Osaatko Heli vastata tuohon niin kuin medical mediumin? Siis tekee tosi hyvää myös niin kuin kakkostyypin diabetikoille tämä ruokavalio. Eli sehän on niin kuin pääsääntöisesti rasva-aineenvaihdunnan häiriö, eli se, että syö marjoja ja hedelmiä ja yrttejä, vähentää rasvan määrää, niin se tulee ihan tosissaan helpottaa sitä omaa oloa ja sitä, että ei sairastus siihen diabetekseen. Eli kannattaa ehdottomasti siis ottaa testiin ja jättää sitten sieltä ne semmoiset haitalliset keksit, kakut, pullat, tämmöiset pois. Ne on ne, mitkä kyllä iästä
sen rasvankin takia, mikä niissä on. Yleensä se rasva on haitallisempi kuin se sokeri. Niin sairautta kyllä eteenpäin. Eli kannattaa Se käy rasvaisuus, diabeetikoille. Mm. miten usein sanot, että pitäisi syödä? Siis kyllä pitäisi jotain laittaa suuhun, niin jotain 1,5 tunnin välein, joskus jopa tunnin väleinkin, jos on verensokerin kanssa tasapainoilla. Ja ihan sen takia vaan, että jos vähänkin elimistö menee hätään ja on nälkä, niin tulee adrenaliinit lähtee liikenteeseen ja se on elimistössä aina stressi. Ja monesti sairaala vielä niin kun on tosi herkässä ja nyt vielä kun syö kevyesti, niin se voi olla tosi herkässä. Niin kyllä jotain pitäisi olla koko ajan ja medical medium puhuu niin sanotuista adrenal snacks, eli adrenaliinisnäkeistä just sen takia, että kun niitä säännöllisesti söisi siinä välissä, että saisi samaan aikaan mineraalisuolaa ja glukoosia ja mikä se yksi on. Englanniksi tulee sanoa kaliumia ja näin. Niin silloin sä saat tasapainoisesti kaikkea sen ja sulle ei tule niin sanottuja adrenaliinisyöksyjä ja verensokeri pysyy parempana myös. Kannattaa syödä. Siis mulle oli tärkeää alkuun, niin sekin on mikä on kokonaan itse asiassa poistunut, että mun ei tarvinnut olla kuin 0,5 tuntia, jos mä lähdin kaupungille ratikalla viemään koiran tuonne kynsinleikkaukseen. Niin kun mä olin päässyt ratikalla ajanut sen 10 minuuttia, oli siellä Stokkalla, mä olin Katajanokalla asuin silloin, niin musta tuntui, että mulla jo heikotti ja tärisytti ja muuta, niin ei mulla enää mitään tuommoista. Mulla oli aina mukana koko ajan niin kuin juomisia ja mehuja siinä alkuun. Ja nyt mä saatan lähteä jopa, että mä unohdan ottaa jotain mukaan. Ja mä aina muistan, että ai niin, ennen mä oon lähtenyt mihinkään ilman banaania takataskussa. Että se on helpottunut mulla. Mutta se aluksi piti olla niin kuin tosi tarkkana sen kanssa. Ja mä oon niin iloinen, että mä tajusin sen, koska se aina auttoi. Ja onhan se, että kun syö niin kuin pääsääntöisesti, niin kyllähän se nälkäkin tulee nopeammin kuin että sä söisit rasvasen pihvi. Kyllä se pitää sitä nälkää pitempään, että senkin takia on ihan hyvä syödä tiuhaa. Kyllä. Mutta joo, tuosta diabeteksesta vielä lukee, että yleensä sanovat, että ei saisi syödä liian paljon hedelmiä. Se tulee muuttumaan, että sitä kannattaa seurata toki sitä verensokeria, jos on niin kuin mahdollista, että se saattaa joskus alkuunsa nostattaakin niitä sokereita, mutta se monilla sitten sen, että se lähtee tasapainottumaan se verensokeri siellä, että se ei enää heilautakaan sillä tavalla. Että kyllä ne hedelmät on semmoisia, mitkä suakin parantaa, että on sitten diabetes tai ei, niin ne on tosi tärkeitä sillä ruokavaliossa. Ei, tuolla mä huomasin, kun joku oli vielä kysymykset, että ei saisi syödä rasvaa. Saa syödä rasvaa, mutta siis medical median mukaan rasva on semmoinen, että hyvätkin rasvat on sellaisia, jotka on maksalle todella raskaita ja estää monia ravintoaineita imeytymästä ja estää elimistöä puhdistumasta, diitoksaamasta. Niin sen takia tässä, kun ollaan paranemisvaiheessa, niin monet on jopa kokonaan niin kuin ilman rasvaa pitkiä aikoja. Niin sanottua lisättyä rasvaa. Ja rasvahan tulee myös hedelmistä ja kasviksista. Mutta ei välttämättä tarvitse, niin että mäkin lämmitän ruoat pannulla, niin mä käytän oliiviöljyä ja laitan vähän vettä. Niin se rasvattomuus on iso apu siinä toipumisessa, tai ainakin se varmasti, että ei syö aamulla. Aamulla kun maksan yöllä puhdistunut, niin elimistö jatkaa puhdistamista, niin se, että ei syö sitä aamupalalla heti rasvaa, se ei pysähtyisi se puhdistuminen, eikä syöisi vielä lounallakaan, vaan sitten ehkä mahdollisesti vasta dinnerillä sitä rasvaa ottaa vähän, niin sitten elimistö puhdistuu sen päivän aikana paljon paremmin. Ja silloinkin maltillisesti kannattaa käyttää sitä rasvaa. Et se on se idea sen rasvan takana, että elimistö puhdistuu paremmin, jos sitä ei käytä. Kyllä. Mä olen vähän väsynyt. Mulla on ollut tänään, saattu just, että pitääkin tulla livepäivä ja mulla on sitten just semmoinen huonovointinen päivä. Mahtaa olla jo sekavia nämä mun selityksetkin. Joo, justiinsa Leenan kanssa tuossa juteltiin ja täällä viestiä, että molemmilla on vähän tämmöinen heikompi päivä ollut tänään, mutta hyvinhän tämä on sujunut. Ei ole puhuttu ihan höpöitä. Niin. Ja onneksi toinen voisi korjata tai lisätä, jos menisi ihan. Niin. Mutta jos kellä ei nyt ole enää mitään kysyttävää, niin pitäisikö meidän paketoida tämä meidän juttu tähän? Kyllä. Näin me voitaisiin tehdä, ollaan vissiin tunti. Nyt tuli vielä joku kysymys. Lähteekö rasvamaksasta, jos syö vähemmän rasvamaksasta? Eikö se rasvamaksa? Sieltä se rupeaa lähteä.
Niin, sieltä se rupeaa lähteä. Eikö Medical Maiden mukaan rasva maksaa on just sitä, että se on kuormittunut, se maksaa kaiken näköisillä toksiineilla ja muuta. Ja sen takia sitä just, kun noudatetaan Medical Maiden protokollia, niin sitä maksaa puhdistetaan ja sitä kautta muuta elimistöä. Mm. Kyllä. Niin, kiitos Maria, että jaksoit kuunnella. Alusta loppuun sä oot ollut ja olit heti auttamassa mua, kun mä kyselin, että kuuleeko kukaan. Kiitos kaikille, jotka olette olleet mukana. Me ajateltiinkin, että tämä on varmaan aika pienen ryhmän juttu, mutta toivottavasti joku sai tästä jotakin. Ja ehkä tallenteelta sitten loput. Tiedän, Niin, että osa ei päässyt, että osa laittokin, että ei pääse niin. tallenteen sitten, niin sieltä näkee. Mutta ihana, kun olette ollut kuuntelemassa. Okei, ehkä pidetään toinen kerta jostain toisesta kulmasta, niin katsellaan sitä. Kyllä. Kiitos kaikille ja tosi ihanaa iltaa. Ja kiitos Heli.